Maailmancupin osakilpailua Berliiniin. Tässä lyhyessä välähdyspätkässä näette 15 minuutin ajan 1000 metrin kilpailua. Suomalaisittain ei jännitettävää tänään ole, sillä Pekka Koskela ja Mika Poutala keskittyvät huomiseen 500 metrin kilpailuun ja päättivät olla luistelematta tänään tämän 1000 metrisen. Ja heti tässä meidän ensimmäisessä lähetysparissamme on Joy Mantia, joka eilen yllätti kaikki voittamalla 1500 metriä. Ja on varsin mielenkiintoista nähdä, mitenkä yhdysvaltalaisen luistelija pystyy haastamaan tämän hetken kärkiajan, joka on saksalaisen Niko Iilen hallussa 1:10:10. Harald Silobs Latviasta lähtee sisäradalta hänen tikkaavaa lähtöään. Seuraatte nyt ja tässä sitten Joy Mantia. Mantian eilinen esitys 1500 metrillä oli suorastaan mykistävä. Oli aivan huikea luistelu häneltä ja odotan kyllä paljon tämän päivän tonniltakin. Hyvin ainakin lähtee liikkeelle. Hänen vahvuus on ne kaksi kovaa kierrosta, että jos hän pystyy samalla lailla pitämään ne tasaisena kuin eilen, niin mitä vaan voi tapahtua. Kärjessä oleva Niko Iile tuli seuraavaan väliaikapisteeseen eli 600 metriin ajassa 42.40 ja luisteli tämän välikierroksen 25.6 ja sitä aikaa nyt tämä kaksikko tällä hetkellä ajaa takaa ja varsin tasaisesti tullaan 600 metriin. Mantia 42.87, 25.9 kierros ja se on hitaampi kuin Niko Iilellä eli samanlaiseen paukkuun, yllätyspaukkuun ei Joy Mantia kyllä me tällä 1000 metrin matkalla tule tänään yltämään. Ei, jos ei aivan hirveätä loppukirja vielä tässä viimeisessä ulkokaarteessa saa itselleen kehitettyä. Katsotaan mihin riittää. Mantia maalissa 1:09:98 kärkiaika, mutta ei varmastikaan tule riittämään kilpailussa voittoon saakka. Viidensadan metrin kilpailussa erinomaisesti luistellut Dmitri Lobkov. Hän oli siis neljäs eilisellä 500 metrillä lähtee sisäradalta ja hänen parinaan Samuel Schwartz Saksasta kotiyleisön edessä. Kärkiaika on edelleenkin Joy Mantian hallussa 1:09:98, kun viides pari on siis valmistautumassa lähtöön. Dmitri Lobkov on jo kokeneempaa kaartia, 32-vuotias luistelija, joka edelleenkin pyrkii siihen uransa ensimmäiseen olympiamitaliin. Lobkovin ehkä parempi matka on ilman muuta 500 metriä, kuten myöskin Samuel Schwartzilla tuonne 1000 ja 1500 metriä ovat niitä lempimatkoja. Mutta Lobkov on näin olympiavuonna taas löytänyt luistelunsa aivan uudenlaisen lennon. Ja kuten näkyy, hän tulee 200 metriin näin nopeimmassa väliajassa 16.51. Normaali avaus Lobkoville. Schwartz lähti siinä kyllä todella pirteästi. Hänelle epätyypillisesti alle 17 sekuntia ensimmäinen 200 metriä, mutta on ailahteleva luistelija. Silloin tällä nähty jopa palkintopallilla. Nyt Lobkov ainakin hallitsee tähän 600 metrin asti tätä paria. Ja Mantian väliaika 600 metrissä oli 42.87 ja peräti 70 nopeammin pistelee siihen Dmitri Lobkov samalla kun Samuel Schwartz hakee hieman tukea jään pinnasta. Lobkov pääsee siinä piesaamaan myöskin saksalaista, mutta nyt näyttää siltä, että tämä tuskien viimeinen kierros on sitten molemmilla meneillään. Maitohapot jylläävät tällä hetkellä reisissä ja pohkeissa ja saa nähdä päästäänkö maaliin saakka. Lobkovilla ainakin oli todella suuria vaikeuksia, mutta Schwartz luistelee 1:10:08 ja menee kilpailussa kakkoseksi. Alkavat olla käsillä ne hetket, jolloin kilpailun kovimmat nimet ovat tulossa. Seitsemäs pari ja tässä Taibun Mo, joka on olympiahopeamitalisti tältä matkalta. Hän on paremminkin kuitenkin 500 metrin luistelija, mutta 1000 metriä on tällä kaudella kulkenut hyvin. Ja sitten Howard Lorentzen, norjalainen junioreitten maailmanmestaruuskilpailuissa hyvin menestynyt nuori kaveri, voitti muun muassa pronssia 1000 osan erolla Tommi Pulliin ja junioreitten MM-hopeaa
voitti samana vuonna, kun Tommi Pulli oli pronssilla. Tommi Pulli luisteli tänään B-ryhmässä ja oli 16 ja todellakin kaukana kärjestä. B-ryhmässäkin voittaja jäi eroa liki 3 sekuntia, joten Tommi Pullin asiat eivät ole tällä hetkellä ihan niin hyvässä orningissa kuin Howard Lorenzelillä, joka lähtee nyt sitten Norjan värien puolesta luistelemaan A-ryhmässä ja hakemaan itselleen mahdollisimman hyvää sijoitusta. Taibun Mo tulee hurjassa väliajassa 16.34 200 metriin. Hän on peräti 62 sadasosaa nopeampi kuin kukaan muu tässä väliaikapisteessä. Siinä nuori norjalainen saa kyllä kirittäjäkseen todellisen luistelun superstaran. Ja todella vauhdikkaasti näyttää Moon luistin kulkevan vähän ylipitkälläkin matkalla. Siinä Lorenzen jää kyllä seuraajan rooliin tuolla takana. Mo tulee 600 metriin 41.74 ja kierros 25.4 ja hän on jo sekunnin verran edellä Joey Mantian kärkiaikaa, joka on 1.09.98. Viimeiseen kierrokseen Mantia käytti aikaa 27.1 ja vaikka siellä norjalaiset katsojat kannustavat omaa nuorta suosikkia, niin kyllä tässä nyt niin käy, että Mo pari voiton ottaa ja jos liukua riittää maaliin saakka, niin myöskin kärkiaika nähdään nyt, kyllä se nähdään, 1.09.50, Moon viimeinen kierros 27.7 ja Lorenzen katsokaa 26.9 viimeinen kierros ja 1.09.94 ja kilpailussa kakkoseksi. Mahtava luistelu molemmilta, Taipun Moon siinä viimeinen sisäkaari näytti olevan kyllä tuskien taivalta hänelle, jalat hyytyivät totaalisesti ja nuori norjalainen pääsi sieltä vielä viimeisen ulkokaarteen turviin jopa hätyyttelemään korealaisen kantapäitä siinä ja mahtava luistelu myöskin häneltä, ensimmäinen kierros 25.9 ja toinen vain sekunnin tiputuksella 26.9, joka on aivan huippuluokkaa. Pari numero 8, eli jäljellä on vielä 6 luistelijaa ja tässä teille emme kuvaruudussa myöskin kärjen järjestys 6 parhaan osalta, kun Mirko Giacomonezzi Italiasta ja Mitchell Whitmore Yhdysvalloista ovat seuraavaksi tulossa jäälle, valmistautuvat takasuoralla tässä Mirko Giacomonezzi, 24-vuotias, ja hän yllätti nimenomaan Astanassa sijoittumalla kakkoseksi. Toisessa luistelussa hän voitti B-ryhmän 500 metrillä, mutta sitten todellakin loisti 1000 metrillä sijoittumalla kakkoseksi 1.08.90. Mitchell Whitmore on Yhdysvaltain mestari 500 metrillä ja hänen paras sijoituksensa 1000 metrillä maailmankapissa tällä kaudella on 6. Se tuli Salt Lake Cityssä ja tässä kuvassa etualalla tiiviissä kuvassa kiihdyttää Mitchell Whitmore Yhdysvallat ja Mirko Giacomonezzi on sisäradalla ja nyt Taibun Moon väliaika oli siis 16.34 200 metriin ja siitä ollaan hieman jäljessä ja sitten kellokin lakkaa tikuttamasta siinä Whitmoren kohdalla. Katsotaan sitten minkälaisilla numeroilla mennään, kun 600 metriä tulee täyteen. Hyvä avaus Nensiltä hänelle. Erittäin loistava 16.6 ja nyt se hänen vahvuutensa, 1500 metriä hänen lempimatkansa. Nyt viimeinen kierros, tärkeä ulkokaari hänelle tulossa. 42.21, hän on hieman jäljessä 47/100 kärkiajasta, Moon kärkiajasta. Ja nyt sitten tuo viimeinen kierros kertoo paljon Whitmoren kohdalla. Kello ei kerro meille kyllä aikaa kuvaruudussa ja kovin on vaikeaa. Mitchell joutuu jopa siellä tukemaan polvea. Aika mielenkiintoinen tapa luistella kaarea. Siinä kyllä jotain on nyt hänen kohdallaan tapahtunut. Mirko Giacomonezzi menee 8.10.15. Aivan ei sitä lentoa tuonne viimeiselle kierrokselle saatu, niin kuin kierrosaikakin kertoo, 27.9 on aivan liikaa. Esimerkiksi Lorenzen norjalainen luisteli 26.9, eli toisintoa viime viikonlopusta Astanan huikeasta toisesta sijasta ei tänään nähty. Viimeistä edellinen pari on sitten lähtöpaikalla. Denny Morrison Kanada sisäradalta. Hänen tämän kauden parhaansa on 4. sija Salt Lake Citystä. Ja kauden paras aika on 1.07.44 ja ennätys 1.07.11. Dennis Kuusin tämän matkan hallitseva maailmanmestari
on tällä kaudella ollut hieman vaisu, vaikka onkin luistellut oman ennätyksensä 1.07.71 kauden avauskilpailussa, mutta tähän mennessä hänen sijalukunsa 1000 metrin kisoissa ovat olleet 4., 8. ja 6. Ja se on ollut ehkä hieman alakanttiin kasastanilainen, joka siis on todellakin hallitseva maailmanmestari tältä matkalta. Ja se maailmanmestaruushan tuli tulevassa olympiahallissa Sotsissa. Mitä vaan voi tässä parissa tapahtua. Ensimmäinen 200 metriä ei kummallekaan ole se vahvuus, mutta ne tärkeät kierrokset 200-600 ja se viimeinen kierros varsinkin, niin se saattaa olla kyllä näillä miehillä se, mistä he sen huippuajan itselleen rakentavat. Danny Morrison 17.14, 6.17.17 väliaikaan. Morrisonin lempimatka on ilman muuta 1500 metriä, jossa hän on kaksinkertainen maailman mestari vuosilta 2009 ja 2012. Ja näin mennään Kuusidin tahdittamana sitten kohti 600 metrin väliaikaa. Ja se on 42.85 ja kierrokseen 25.6. Se on hyvä kierros. Enää sekunnin verran kurottavaa kiinni Taibu Moon kärkiaikaan. Kyllä joo, ja Taibu Moon viimeinen kierros hyytyy vähän 27.7. Eli vielä Kuusinilla vahvalla viimeisellä ulkokaarteella ja pienellä puristuksella tuossa loppusuorassa on ihan mahikset vaikka kärkeen. Ja pesäeroa tulee ilman muuta Morrisoniin. Ja siinä meillä on kisan kolmosaika, 1.09.97. 27.1 oli viimeinen kierros, se oli 60 nopeampi kuin Moolla, mutta kun tuo välikierros sitten oli sen verran hitaampi, niin lopputulos on siinä. Danny Morrison menee vasta sijalle 18 ja näin kärjen järjestys ennen viimeistä paria on Taibu Moo 1.09.50, Howard Lorentzen kakkosena, nuori norjalainen, kakkosena siis ennen viimeistä paria 1.09.94 ja Dennis Kuusin siis kolmantena 1.09.97 ja Joey Mantia on neljäntenä luistelijana päässyt alle 1:10, mutta sitten tuleekin seuraavassa parissa sellainen herra jäälle, joka voi tehdä myöskin ihan mitä tahansa. Tämän matkan maailman ennätysmies, joka on voittanut toistaiseksi kaikki kolme tällä kaudella luistellut 1000 metrin maailmankapin osakilpailut. Tässähän on Johnny Davis, joka on voittanut tällä matkalla neljä maailmanmestaruutta ja 2 olympiakultaa. Jos tämän miehen 1000 metrin luistelusta voi jotain sanoa, niin se on yleensä hiponut täydellisyyttä. Ja Michel Mulder on oiva haastaja hänelle. Michel Mulder, joka eilen voitti 500 metriä ja oli Astanassa 3000 metrillä, joten kyllä haastaja on parhaimmasta päästä Sonny Davisille. Varmasti saadaan kyllä sellainen herkkupala tähän viimeiseen pariin. Sonny Davis lähtee tänään sisäradalta ja hänen maailmanennätysluistelussa, muutenkin hänen menestysluisteluissaan, aina hän on lähtenyt sisäradalta ja se viimeinen kierros päättyy myöskin sinne sisäkurvin kautta ja se on hänen bravuurinsa. Pieni kysymysmerkki tietysti on tällä hetkellä Davisin yllä, sillä eilisellä 1500 metrillä hän kyllä romahti viimeisellä 200 metrillä tai oikeastaan viimeisellä 150 metrillä täydellisesti. Onko hän palautunut? Se on toinen juttu. Ei kannata vielä tehdä mitään johtopäätöksiä 200 metrin kohdalla, sillä Sonny Davis on kuin dieselmoottori, käynnistyy rauhallisesti, mutta taktisesti osaa luistella tämän matkan paremmin kuin kukaan toinen. Michel Mulder peräti 600:osaa puuttuu vain nopeimmasta kärkiajasta 16.40 ja katsotaan Sonny Davis vasta 17 nopein 200 metriin, mutta siellä hän hyödyntää tuon PC-avun ja hakee hyvin luistelulinjan myöskin ulkokaarteeseen ja varmasti kierrosaika on ihan toista luokkaa nyt kun tullaan 600 metriin. Mulder on vielä johdossa, mutta onko hän sitten kun maalilinja ylittyy, se on toinen juttu. 25.5 ja 25.7 Davisille. Ei ole Davis nyt siinä iskussa, mitä hän edeltä saattoi ehkä odottaa. 1500 metrin luistelu antoi viitteitä ja tässä Mulder on kyllä karkaamassa ilman muuta nyt Davisiltä viimeiset 200 metriä, mutta Davis on ennenkin yltänyt ihmettekoihin ja saa nähdä, tuleeko hän sieltä jälleen tasainen pari, mutta ei riitä. Mulder menee ja menee kakkoseksi 27.5 ja katsokaa Sonny Davisin kierros 26.6, mutta se ei riitä kuin kolmanteen sijaan ja näin Taibu Moo ottaa matkavoiton. Todella hieno kilpailu oli ja se
kruunas tähän viimeiseen pariin kyllä kruunautuu. 200 ainoastaan Michel Mulder häviää Taibu Molle. 500 metrin spesialistit ykkösenä ja kakkosena. Harmittavasti nuori norjalainen Howard Lorentzen jäi neljänneksi, kun sieltä veteraanisarjan luistelija jo todellinen tonnintaitaja Sunny Davis nappasi kuitenkin sen palkintopallipaikan itselleen. Tässä olivat tämän päivän näkymät pikaluistelun maailmankapista Berliinistä. Huomenna sitten luistellaan vielä miesten osalta 500 metriä ja naiset luistelevat 1000 metriä. Ja Pekka Koskela ja Mika Poutala ovat toivon mukaan mukana 500 metrin kisassa. Erikoislähetys TV2:lla sitten alkuillasta. Kiitoksia seurasta tältä päivältä ja tapaamisiin taas huomenna.